Okei, nyt mä löytän taikatempun. Eli näin. Mä otan tästä 6 korttia ja sen vikan mä näytän teille. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Noniin. Sitten katsotaan tää vikkakortti. Mä en saa nähdä sitä. Mä en näe sitä vikkakorttia mitenkään. Sitten tohon pakkaa. Laittaa se tonne väliin. Ja nämä kaikki muutkin voi laittaa tänne. Sekoitetaan tää. Noin, ja nyt on ihan hyvä. Nyt mä koitan etsiä sen kortin. Okei. Mä en oo varma, mä ehkä löysin se. Oliko se toi? Ei varmaan. No, nyt kuitenkin tehdään näin. Otetaan tää toi niin 6 tästä. Että 6 tuohon pöydälle. Nyt tehdään näin. Kattokaa tarkkaan. Noin. Pois. Oliko se toi? Okei, nyt mennään tutoriaaliin. Eli siinä alussa, vaikka nyt tää herttää, kun tehdään täällä, niin ruutu 6 nyt. Eli sä katot siinä ennen temppua tän alimmaisen kortin. Sä voit sekoittaa tän pakan tälleen, mutta älä sekoita sitä alimmaista korttia. Sen pitää pysyä samana. Ja sitten sä otat tästä 6 korttia, 6 alimmaista korttia. Tää 6 pitää pysyä tässä näin. Tälleen. Et mä tykkään laittaa sen tänne taakse. Ja sitten vaikka tehdä tälleen ja se sitten niitä alkaa vaan ottaa tosta. Noin. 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 Ja sitten tästä ottaa tän vaikka tuolta puolelta ja sitten voi tehdä tälleen. Tää on paljon huomaamattomampaa tehdä noin. Sitten kun mä katoin alussa siinä, niin tän niin ruutukutosen, mä muistan sen. Sitten mä laitan sen tänne väliin ja nämä muutkin tänne väliin. Sitten mä etin sen. Tää ei ole silleen tavallinen, että vaikka mä tiedän sen kortin, tän ruutukutosen. Mut sit me tehdään näin. Laitetaan tähän niin 3 ja pata 5 väliin tää ruutukutonen. Tän hertta 3 ja pata 5 väliin. Nyt mä oon sitä, että oliko se toi? Niin. Sitten se ei fail. Että ne räkättää siinä vieressä, että et sä osaa mitään ja silleen. Niin. Mut sitten tässä me vetää ihan kuset housu ihan kunnolla. Eli nyt sä teetkin näin ja otat sen tosta. Sitten pyydät sitä sun kaveria laittaa käden siihen päälle. Näin. Sitten sanoo, että se ei kato sitä. Sitten laittaa omankin käden vaikka tuohon leipäälle. Ja mä tein nyt, kun mulla ei ollut ketään avustaa tässä, niin tein tolleen. Ja sitten kun mä vaihoin sen niin lopussa sillä. Ja nyt se on toi ruutukutonen, mikä on siinä alussa. Kiitos kun katoitte. Muistakaa laikata. Ja tää oli ihan tällainen nopea, kun mä en jaksa taas ladata mitään 5 minuutin tai 10 minuutin videoita. Kiitos.